Hipeko pystyy hyvin sinne maalille pistämään kiekkoa. Panasiv ja Fanasiv kääntää tältä rystyltä. Ei onnistu, mutta Sippola saa kiekon tuon maalin eteen ja pistää kiekkoa maaliin. Sippola saa sillä mailan kasvoinsa. Nevalainen lähtee vielä sitten vähän tuon maalin juhlimisen sijasta muistuttamaan Klemettiä, että mitenkä mailaa käsitellään. Jälleen siinä Afanasiv tuttuun tapaan käsillä näyttää yleisölle, että hei, herätkää siellä. Siitä Afanasiv yrittää rystyllä vanhanaikaista. Kiekko tulee Sippalalle ja Sippala. Siitä muuten voisi tulla vielä 2 minuuttia korkeasta mailasta. Harjulla vähän huolimattomasti näin pääsee sitä, mutta Sippala yksin läpi. Mikä on Sippalan ratkaisu? Sippalalta kiekko karkaa, mutta sieltä se lipsahtaa Topi Raution jalkojen välistä maaliin. Ja kotijoukkue tekee alivoiman maalin ja siirtyy 5-0 johtoon. 1-17 on nyt IPK Olkinuoren jäähyä jäljellä ja Sippala pääsee siinä. Vähän Harjulla pelaa huolimattomasti se IPK sinisen tuntumassa. Sippala pääsee läpi ja katsokaa, Sippala lähtee harhauttamaan, karkuuttaa kiekon, mutta pystyy vielä pikkusen rystyllä ohjaamaan sitä tuonne Raution jalkaväliä kohti ja sieltä kiekko lipuu. Tuonne hokkimaan Juusulalle. Juusula ei lähde syöttämään viivaan, lähtee ampumaan itse, eipä lähde vaan pistää siihen Sippalalle ja Ville Sippala iskee illan kolmannen maalinsa. Missä on hatut, missä on hatut? Yleisö ei ole nyt hereillä, yhtään hattua ei jäälle lennä. Se oli Ville Sippalan illan kolmas maali. Ja nyt sinne lentää ensimmäinen IPK-lippis jäälle. Yksi rahamies edes katsomusta löytyy, joka raski heittää tuon parinkympin arvoisen IPK-lippiksen tuonne jäälle. Ja loistava syöttö Mikko Juusolalta maalin edessä odottavalle Ville Sippalalle. Ja Ville Sippala iskee kolmannen maalin tähän iltaan itselleen. Ja yhdeksän... Tämä koskee vain sitä, jotka täällä on. Tämä koskee ylipäätään, jos jotain jatketaan. Siitä lähtee veto ja siinä on maali! Saman tien rokottaa Jokipojat ensimmäinen pörsä tänä iltana ja se tulee ylivoimalla. Ja Tatu Kokkola niittaa hyvään poikkisyöttöön pelin 1-3 ja alkaako tästä Jokipoikien nousu? 53 sekuntia tätä erää jäljellä, siitä se kiekko tulee. Kiviselle Kivinen jakaa ja saman tien Kokkola niittaa ja se tekee hyvää. Se tulee nyt Keopahoottelle. Siinä on paikka ja maaliin! Tatu Kokkola pistää pelin 2-3 siirretyn rangaistuksen aikana. Ja Jokipojat kaventaa tilannetta ja näin ollen tämä peli nousee täysin henkiin, kun 17.37 on pelaamatta. Kolmatta erää 2.23 ehditään pelata, kun heilahtaa. Siitä olisi jäähy tullut. Kivinen katsoo. Ja Kokkola odottaa ja Kokkola täräyttää illan toisen. Ja sehän on muuten nyt sillä tavalla, että Kivinen heittää maalille. Ja noinko siitä onnistuu uhittamaan? Kyllä onnistuu! Millä ihmeellä saa kiekon tuosta tilanteesta vielä haltuun? Puhumattakaan, että saa aikaan laukauksen. Ja onko Tatu Kokkola se, joka tekee illan kolmannen? Laittaa kypärätempullaan tämä ottelu 5-3. Kyllä vain Tatu Kokkolalle illan kolmas maali. Mutta millä tavalla? Katsotaanpa vielä kerran. Sieltä heittää nyt Kivinen kiekkoa. Noin se karkaa. Kyllä siinä hieman tuuri käy, että se kiekko tuosta Parkkisen huittaisusta vielä jää noin hyvälle hollille. Mutta sieltä laittaa... pois Saku Forsblom. Kiekko keskialueelle, Mäkitalo jättää nousevalle Hallikkaalle. Jesse Hallikas tällä kertaa vasemmalta puolelta. Arttu Rämö lähettää kiekkoa maalille, siinä on paikka! Ja toisen erän ensimmäinen maali. Ketterä 4-0 johtoon, 14-13 on erää jäljellä. Juonikkaan hyökkäyksen päätteeksi. Punalappu syttyy Oskari Salmisen selän takana ja maalitekijänä on Roope Mäkitalo. Kauden 12 osuma 21-vuotiaalle Ketterän keskushyökkääjälle. Tuli Heinolan peli toista täksi kaudeksi Imatralle. Pelikaassi kasvatti. Kahden edelliskauden ajan peli tuossa todella hyvää jälkeen. 7 liigaottelua. Kiekko pystyyn. Rämö palauttaa takaisin keskialueen puolelle. Jaakko Lantta. Rämö. Kiekko poikittain, Roope Mäkitalo. Vieläkään ei Sapkolle päässyt. Kiekko on Mäkitalo! 7-0! Ei siihen tarvitse edes todellista rangaistusta, kun sen voi paiskata. Sen voi paiskata siirretyn rangaistuksen aikana. Mikä yksilön suoritus, yksi tämän kauden hienoimmista osumista.
Ainakin maalikohteen kärkipäähän menee Roope Mäkitalon maali. Tämän illan ensimmäinen Mäkitalon, anteeksi, toinen Mäkitalon tekemä maali totta kai, mutta ensimmäinen... Sato, 97. Sitten tulee seuraava maali ja Ketterä. 9. maali tähän iltaan. 10 maali on nähty ja 3 sekuntia ehtii rangaistus. Laakso jäähy vanheta. 3.35 ja varsinaista peliaikaa kello ja maalitekijänä Roope Mäkitalo, joten onnistumisia tulee laajalla rintamalla. Mäkitalo seuraava kerran kunniakujan läpi ja se on Roope Mäkitalon hattutemppu tähän iltaan. Täältä pois edelleenkin kiekkoa suojaa Ketterä, kulta kypärä toiselle puolelle ja nyt on maali! 5-0 taululla, 13-19 jäljellä toista erää ja heti seuraavasta vaihdosta verkko pölisee. Päivystää sinisellä, Juselius saa hyvin vastuuta. Pelaa maalin kulmalla ja tienaa mestisuran ensimmäisen tehopisteen. Syöttöpiste Rasmus Hämäläisen maaliin takatolpalle ja Ketterä 8 on tässä. 6.5 minuuttia kolmatta erää jäljellä. Ja Oskari Salminen 8. kerran tässä illassa kierroksilla. Maalitekijänä Rasmus Hämäläinen. Se on Hämäläisen toinen maali tähän otteluun ja 3. piste. Arttu Rämö, Rasmus Hämäläinen, Roope Mäkitalo sekä Jaakko Lantta ovat tänään imatilaisjoukkueesta 3 pistettä takonut tässä näin. Pelaa Rämölle päätyy, Rämö palauttaa takaisin Kestilälle. Kestilä lähettää seuraavaan maalille! 10-1! Seuraava ylivoimamaali taululle. Rasmus Hämäläinen. Siinä on seuraava hattutemputekijä tähän iltaan.